Eli tervetuloa meidän Suomen Tanssiterapiayhdistyksen webinaariin, jossa aiheena tänä vuonna on paneelikeskustelu otsikolla Tanssiliiketerapia väkivaltaa kohdanneiden kanssa. Ja tällaisella pienellä webinaarilla alkaa olla jo sellainen perinne. Meillä on ollut tapana viime vuosien aikana aina meidän yhdistyksen vuosikokouspäivänä järjestää joku tällainen pieni tapahtuma, mihin paitsi meidän oma jäsenistö, niin myös ulkopuoliset kiinnostuneet ihmiset voivat osallistua. Ja tämä on nyt meidän tuotanto tänä vuonna. Ja meillä on tosi kiva paneeli, kiinnostavat keskustelijat mukana. Meillä on mukana Asta Lehtimäki ja Kaisa Selin ja Leena Pettersson. Mä itse olen Päivi Pylväläinen. Mä olen Suomen Tanssiterapiayhdistyksen puheenjohtajana pitkään toiminut ja tänään nyt moderoin tätä keskustelua. Ja itsekin olen jonkun verran väkivaltaa kokeneiden, nimenomaan lähisuhdeväkivaltaa ja tämmöistä perheväkivaltaa kokeneiden kanssa työskennellyt. Joten tällä työkokemuksella myös jotenkin koen, että on tosi tarpeellinen tämä meidän keskustelun aiheemme tänään. Mutta nyt mä haluaisin laittaa puheenvuorokierrokset meidän panelisteille ja tällaisilla kysymyksillä me aiotaan tässä tänään keskustella, nämä mitkä näette tässä screenissä, mutta aloitetaan siitä, että meidän panelistit voisivat esittäytyä ja kertoa, millaisissa työkuvioissa he työskentelevät. Ja tässä kohtaa mä laittaisin tämän slaidin tästä pois, jotta me voitaisiin nähdä meidän panelistit ihan omine kasvoineen kertomassa siitä, millaisissa työkuvioissa he työskentelevät ja mikä tekee heille kiinnostavaksi tämän meidän päivän teeman. Eli tervetuloa panelistit ja mä annan nyt aakkosissa ensimmäisenä Astalle puheenvuoron. Ole hyvä. Kiitos Päivi. Kiitos kun kutsuit ja pyysit. Aina ilo kertoa vähän ja jutustella ja vaihtaa ajatuksia. Mä olen Lehtimäen Asta tästä Tampereelta ja työskentelen tuossa Tampereen NNK:lla, se on yhdistys. Ja olen saanut olla tekemässä sitten siellä tanssiliiketerapeuttina työtä myöskin väkivaltaa kohdanneiden kanssa. Ja tänään mä ehkä erityisesti puhun niistä kohtaamisista, mitä mulla on ollut naisvankiloissa ja naisvankien kanssa sekä siellä vankiloissa että sitten niin kuin vapautumisen jälkeen. Joo, kiitos Asta. Annetaanko sitten puheenvuoro Kaisa Selinille? Joo, moikka kaikille. Mä oon Kaisa Selin ja työskentelen täällä toimitilassani Porissa ja erityisesti puhun tanssiliiketerapiatyöstä, jota on tehnyt lähisuhdeväkivaltaa kokeneiden naisten tanssiliiketerapiaryhmissä. Olen tehnyt niitä yhteistyössä Porin ensi- ja turvakotiyhdistyksen kanssa ja sitten lisäksi on ollut yksilöasiakkaita myös saman teeman ääreltä. Ja sitten mä täällä annan puheenvuoron Lenalle. Äsken Lena näkyy jo meillä tuolla screenilläkin jo, mutta tervetuloa Lena mukaan. Kerro vähän, missä sä työskentelet. Kiitos. Mun nimi on Leena Pettersson ja mä olen tanssiliiketerapia-opiskelija vielä. Mä työskentelen järjestössä nimeltä Tutu asiantuntijana ja Tutussa me neuvotaan muualta Suomeen muuttaneita ihmisiä ja varsinkin sitten paperittomiksi joutuneita ja ihmisiä, jotka on turvapaikkaprosessissa tai muissa oleskeluprosesseissa. Ja sen lisäksi niin me myös tuetaan jaksamista haastavissa tilanteissa ja se on ehkä se mun palakakkua sitten. Mä tapaan usein asiakkaita, joilla on tosi vakavia jaksamisen ja mielenterveyden haasteita. Ja ehkä haluan sen vielä tässä sanoa, että mistä kulmasta mä tätä katson tänään, niin yleensä mulla
nämä tapaamiset alkaa niin, että ihmiset tulee mulle tämmöisiin haavoittuvuuskartoituksiin, mitä mä teen sitten maahanmuuttovirastolle tai oikeuksiin. Eli usein se on tavallaan niin kuin erona semmoiseen niin kuin, hyvin terapeuttiseen kohtaamiseen, niin joskus saattaa olla tosi kiire ja pitää sitten kartoittaa asioita, joista on tosi vaikea puhua. Yleensä ne liittyy kidutukseen tai ihmiskauppaan ja sitten muihin haavoittuvuuksiin. Niin, aika usein myös kun ihmiset tulee niin, mun luokse, niin tilanne on hyvin akuutti. Ja voidaan myös sitten puhua siitä, että ehkä silleen, että ihmiset ei ole ihan niin kuin perinteisessä mielessä ehkä sitten terapiakuntoisia vielä. Tämä on se mun niin kuin tulokulma tänään tähän. Joo, ja tämä on sellainen tärkeä asia, mikä näistä teidän puheenvuoroista nyt tänään tuli tässä kohtaa esiin. Eli me voidaan nyt yleisönä ja keskustelijoina pitää mielessä se, että me keskustellaan nyt itse asiassa tosi erilaisissakin asetelmissa niin kuin tästä, miten kohdataan väkivaltaa kokeneita ihmisiä. Ja mä ajattelen, että tämä on myös meille rikkaus, että on hyvä muistaa, että se spektri, missä sitä väkivaltaa ihminen voi elämässään kohdata, niin se on itse asiassa niin kuin tosi suuri. Että voi olla ihan tavallisen kotielämän puitteissa, tai sitten se voi olla all the way toiseen suuntaan, että ihminen on kokenut yhteiskunnassa tämmöistä järjestelmien ja instituutioidenkin tuottamaa väkivaltaa. Että tämä laaja niin kuin tulokulma pitää nyt pitää mielessä tässä, mutta silti meitä kiinnostaa jotenkin tämä kysymys, että miten näitä ihmisiä kohdataan, miten voidaan luoda sitä turvallisuutta. Ja se toinen kysymys, mikä meillä tuossa listassa oli, on se, että mitä me niin kuin nyt tässä paneelissa ja mitä meidän paneelikeskustelijat nimenomaan ajattelee siitä, että mikä sun omasta näkökulmasta on tässä tänään tämän keskustelun ikään kuin semmoinen tärkeä tarkoitus. Niin haluaisitko vähän vielä tätä omalta osaltasi niin kuin avata ja sanottaa hiukan? Mikä on tämän keskustelun tarkoitus tässä tänään? No mä voin vaikka aloittaa. Mä ajattelen ehkä, kun näissä on tiettyjä sellaisia yhtäläisyyksiä mun mielestä näissä kaikissa meidän kokemuksissa, mitä tuolla suunnitellessa vähän havaittiin, ja sitten jotkut näistä asioista on semmoisia, mitkä olisi mun mielestä, tai ehkä meidänkin mielestä monistettavissa hyvin moniin aloihin, mitkä olisi aika helpostikin toteutettavissa, tietynlaiset niin kuin olosuhteiden ymmärtäminen ja muu, niin sitten jotenkin sen tiedon jakaminen ja levittäminen, että tämä ei ole, no on haastavaa, mutta ei ole niin haastavaa, etteikö kannattaisi näihin, niin kuin, näitä tällaisia, tämän kaltaisia asiakaskuntia rohkeasti kohdata ja nimenomaan tällaisia tanssiliiketerapeuttisia näkökulmia ja tavallaan työotteita niin sitten hyödyntää. Aivan. Mites Kaisa, haluatko tähän jotakin? No, hyvin niin kuin samankaltaista ajatusta kuin Astalla. Ja jotenkin mitä enemmän mä ajattelin nimenomaan tätä kohderyhmää, sitä enemmän mä ajattelin, että jotenkin se kohtaamisen merkitys on se asiakasryhmä mikä vaan, niin se niin kuin on tärkeää. Et jotenkin mulle itselle on niin kuin tärkeää se, että esimerkiksi jos multa on kysytty, että koenko mä raskaaksi jotenkin tämän teeman äärellä työskentelyn, niin mä en ole kokenut sitä raskaaksi, koska mä aina koen, että mä kohtaan sen ihmisen. Et jotenkin se, että mikä se niinku hurjaltakin tuntuva tai kuulostava asia voi olla, niin se jotenkin se läsnäolon ja kohtaamisen merkitys ja nimenomaan se ihan meillä tanssiliiketerapeuteilla kehoissamme oleminen ja sen niin kuin kuunteleminen ja itsellekin läsnäolo, niin jotenkin sen just korostaminen, että
rohkeasti näitä teemoja kohti voi mennä, että ne on ne ihmiset, joita me siellä tapahtumien takana kuitenkin kohdataan. Ai, niin. Ihmisen kohtaaminen. Kyllä. Joo. Lena, miltä tämä siitä sun työkenttäsi näkökulmasta niin kuin vaikuttaa? Että mikä tässä on niin kuin tämän keskustelun mikä on tämän keskustelun tuleva ydin? No ehkä mä haluan tässä kompata Astaa ja Kaisaa. Ja ehkä se, että kannattaa rohkeasti pysähtyä asioiden ääreen ja just kohdata ihminen ja kuulla häntä. Ja sitten toisaalta myös täytyy pysähtyä, jos esimerkiksi tulee näitä niin kuin tämmöisiä haavoittuvuuksia, kuten niin kuin epäilyjä kidutuksesta tai ihmiskaupasta, niin myös varsinkin jos on terveydenhuollon ammattilainen, niin se niin kuin silloin kuuluu ja on velvollisuus pysähtyä ja miettiä sitten, miten sitten lähdetään edistämään asioita ja tukemaan ihmisiä. Niinpä, että siellä on myös niin kuin tällaisia velvoitteita ja prosessejakin, mitä niin kuin yhteiskunnassa on niin kuin näihin väkivaltaa kokeneiden tilanteisiin niin kuin kuitenkin luotu ja määritelty. Mutta te vähän jo tuossa kerroitte tuosta niin kuin tanssiliiketerapeutin näkökulmasta ja siitä omasta työskentelykontekstin näkökulmasta tuosta tärkeästä asiasta, että miten väkivaltaa kohdanneita ihmisiä niin kuin niissä teidän työtilanteissanne te kohtaatte, miten te asetutte heidän kanssa toimimaan. Ja tämä on yksi tosi kiinnostava kysymys, mitä olisi niin kuin hyvä sanottaa auki, että miten te tanssiliiketerapeuttina oman alanne ammattilaisena asetutte työtilanteisiin väkivaltaa kokeneiden kanssa. Voisitteko te tätä kuvailla sellainen niin kuin jotenkin itse asiassa mahdollisimman konkreettisesti? Voisitteko tätä vähän sanottaa? Mä mietin, että mitä jos aloitetaan, joku hyrähti jo, ole hyvä, jatka se. Sano vaan. Astan ääni hyrähti, niin ole hyvä. Joo. Niin, mä jatkan tuosta ihan, mä luulen, että Kaisan ja Leenan ja mun asiat kyllä hyvin täydentää toisiaan, että silloin kun se väkivaltaa kokenut ihminen elää semmoisessa jonkun asteisessa sisäisessä kaauksessa ja monesti nämä instituutiot, joissa näitä asiakaskuntia kohdataan, niin on myös jollakin tavalla kaoottisia. Niin se joku oma maadottuminen ja rauhoittuminen on ihan ensisijaista. Ja semmoisen tietyn niin kuin ajan ja tilan tuominen mukana sinne tapaamisiin tai kohtaamisiin, jos meet johonkin, mutta sitten jos joku tulee sun luo, niin on hirveän tärkeää, että siinä on ollut semmoista aikaa huokasta ja aikaa jollain tavalla niin kuin pysäyttää kaikki hetkeksi. Siitä lähtisin. Onko sinulla jotain, mitä sä haluaisit sanoa ihan jotenkin siitä konkreettisesti? Sitten kun se ihminen tulee siihen tilaan sun kanssa, niin mitä sä sitten siinä niinku teet? Kun sä nyt kuitenkin tiedät, että tässä on nyt väkivaltaa kokenut ihminen. Mitä sä havainnoit usein hänen niinku tavastaan tulla siihen? Joo, se pitää heti sanoa, että väkivaltaa kokenut, niin siellähän ei ole niin kuin yhdenlaista laatua, minkä niin kuin näkee tai aistii, mutta että kuitenkin sellainen tietty kirjo, mihin voi sitten tavallaan reagoida, kun tämä henkilö tulee. Jos nyt vaikka ajatellaan sitä vankila-asetelmaa, missä mä oon valmiiksi salissa ja sinne rupeaa tulemaan vankeja, niin sitten se semmoinen, ensinnäkin mä ajattelen, että se on hirveän lempeä tervehtiminen, mutta niin, että se on aika kunnioittava etäisyys. Mä sen sanon heti, että mä en ole eläessäni ollut vaaratilanteessa, enkä ole koskaan kokenut, että tilanne olisi ollut vaarallinen tai uhkaava. Että monesti niin kun, ne naiset on hyvin erilaisia. Ei siitä niin mitään ulkoisia piirteitä ei ole siitä. Ei ole mitään ulkosta, mistä näkisi. Toki joillain on vielä väkivallan jälkiä, mutta että siellä on sellaisia ihmisiä, jotka voisivat yhtä hyvin olla lastenopettajia tai naapurirouvia tai tyttäriä. Että ne on niin kuin hyvin, ulkoisesti voi olla hyvin huoliteltu ihminen, mutta monesti on aika vahva ylivireys tullessa ja semmoinen pieni niin kuin
ne defenssit on aika päällä siinä jo, niin sitten se, mitä mä nopeasti teen, niin mä tarjoan vähän kylkeä, tällainen niin kuin tanssiliiketerapeuttina ja koiranomistajana. Niin mä lähden aina vähän tällä, että mä etin jonkun yhteisen suunnan meille ja lähden vaikka esittelemään tilaa, että mä tuun sanoa päivää, mutta mä en tule kohti, vaan mä tuun niin viereen ja sitten mä käännyn ja lähdetään yhdessä, että mihin sä haluaisit asettua. Aivan, joo. Ja kun mä ajattelin, että nämä on hyvin kiinnostavia, nämä tämmöiset konkreettiset myös, niin kuin mitä on huomannut, että mitkä tuntuu itsestä luontevilta ja mihin myös näiden ihmisten on mahdollista niin kuin liittyä mukaan. Joo. No Kaisa, millaisia havaintoja sulla on tästä, että miten sä asetut näiden ihmisten kanssa, sit kun sä työskentelet heidän kanssaan, mitä sä siinä teet? Hyvin samankaltaista kuin Astalla ja just tämä on nyt ehkä myös tällainen yleinen, että olla tietoinen siitä omasta kehosta ja omasta hermostosta ja vakaudesta ja niin kuin ohjata itseään omaan keskilinjaan ja maadottumiseen ja just luoda sellaista rauhan ja turvan tilaa ja sellaista, että me niin kuin tutustutaan rauhassa siihen tilaan ja se asettuminen saa tapahtua rauhassa. Ja sitten tällaista konkretiaa, mitä niin kuin ajattelen, että mikä mä oon kokenut hyödylliseksi, niin on se, että kun nämä on ollut ryhmämuotoisia nämä mun toteutukset, niin jokaisella on se tietty paikka, mihin asettuu istumaan, ja usein saattaa käydä niin, että sieltä löytyy tällainen turvakohta tavallaan, mihin asiakas asettuu aina samaan kohtaan tilassa. Ja sitten, että jokaisella on jotakin hypisteltävää siinä. Aika hyvä on esimerkiksi muovailuvaha, että jos on hermostunut, se on tosi maadottavaa, varsinkin sellainen vähän tuhdimpi mehiläisvaha, mitä sä saat niin kuin, käsissä tunnustella, että sit se ei ole niin kuin sellainen hermostoa rauhoittava elementti. Tai sitten se voi olla kyllä, että ryhmäkerroilla se vähän vaihtuu, että voi olla niin kuin myös vaikka kuvakortteja tai et saa lähteä heti kirjoittelemaan jotain, että et saa sellaisen vähän, jossa vaikka usein voi olla tosi paljon jännitystä, kun jo se, että ihminen hakeutuu ryhmään, jonka nimi kertoo, että olet kokenut lähisuhdeväkivaltaa, niin se on jo niin kuin mun mielestä tosi kunnioitettava teko, että ihminen saapuu tilaan, ja sellainen, että ihminen on valmis niin kuin kohtaamaan tätä aihetta, niin se on hyvin tärkeää, että siinä on aina samankaltaista siinä aloituksessa ja mun jotenkin rauhassa ja asettumisessa. Ja tosi sellaiset niin kuin pienet asiat, että on niin kuin vettä tarjolla ja pysähdytään siihen tilan huomioimiseen ja siitä niin kuin turvan löytämiseen ja usein käytän niin kuin samoja sanoja siinä alussa just luottamuksellisuudesta ja aloitetaan ryhmäkerrat usein hyvin samankaltaisilla harjoituksilla. Se luo myös turvaa. Sähän olet aika pitkään kuitenkin jo tämän kohderyhmän kanssa työskennellyt. Oliko sulla on se opinnäytetyö jossain vaiheessa? Haluatko vähän siitä kertoa, että miten sä sitä tehdessä jo jotenkin aloit niin kuin orientoitua tähän, mikä on niin kuin olennaista tämän kohderyhmän kanssa asettuessa? Virisikö sulle näitä ajatuksia ja oivalluksia niin kuin jo silloin sitä tehdessä? Joo. Nyt kun ajattelen sitä, niin musta tuntuu, että mä alusta alkaen toiminut tosi samoin tavoin, että se jotenkin lähti aika luontevasti menemään just näillä niin kuin, rutiineilla ja niin kuin, struktuurilla se ryhmä ja sitten kun sen koki hyväksi, niin miksi sitä sitten muuttamaan? Hyvä, kannattaa jatkaa. Turvallisuutta ja tuttuutta itsellekin, mutta siis tein silloin tanssiliiketerapia-opintojen lopputyön nimenomaan näistä ryhmistä ja siinä jo niin kun, jotenkin huomasin, tämä jotenkin niin kun selkeästi kiinnosti minua tämä kohderyhmä ja se, että miten me pystytään kehollisuuden kautta jotenkin käsittelemään niitä aiheita ja ihan
just jotenkin, että just mitä Asta sanoi tuosta kunnioittamisesta, niin mulla on jotenkin se niin kuin tosi tärkeää, että kun ihminen ihan vaan saapuu tällaiseen ryhmään, ihmisen ei tarvitse välttämättä edes, hyvin harvoin ketään avaa niitä omia vaikka kokemuksiaan, kun on kokenut vaikka fyysistä väkivaltaa tai henkistä tai taloudellista tai mitä se niin kuin onkaan. Mutta jo se, että ihminen saapuu tilaan, niin se, että et se ryhmä on heitä varten ehkä mä tässä kohtaa voin niin kuin sanoa myös sen, että näissä ryhmissä on ikähaarukka ollut todella, todella laaja. Varmaan sieltä 18-vuotiaasta noin 70-vuotiaaseen. Ja se on ollut, siitä muuten kysytään myös, että onko se jotenkin haasteellista, että on eri ikäisiä, niin mä en ole kokenut sitä mitenkään haasteelliseksi. Enemmänkin he on saanut niin kuin kuvailut sitä, että he on saanut toisiltaan kovasti, kun on ollut eri elämänvaiheissa olevia. Mutta se, että ihan ensimmäinen ryhmä, niin yksi nainen kertoi, että hän oli kokenut lähisuhdeväkivaltaa 40 vuotta sitten, ja nyt oli oikea aika tulla sen teeman äärellä käsittelemään. Se on jotenkin, se on niinku ikuisesti jäänyt mun mieleen, koska se oli niin merkittävä, että just se tavallaan, että mä en niinku välttämättä tiedä kovinkaan tarkkaan, kuinka pitkä kesto, tai että missä niinku vaiheessa, tai että koska asiakas on kokenut vaikka lähisuhdeväkivaltaa, että kunnioittaa jotenkin kaikkea, myös sitä, että onko hän valmis sanottamaan niitä hänen kokemuksiaan. Toki on tärkeää, että mä pystyn niinku arvioimaan sen asiakkaan tilannetta, että onko ryhmämuotoinen toteutus hänelle sopiva, ja sillä tavalla käydään niinku keskustelua yksilöllisesti jokaisen kanssa etukäteen myös, että mä niinku tiedän, että mikä niinku asiakkaan tilanne on, ja terapeuttina niinku tutkailen, että onko tämä ryhmä hänelle soveltuva, mutta jotenkin siinäkin sit sen kunnioittaminen, että usein sit ne sanat tuleekin sieltä myöhemmässä vaiheessa ryhmää, kun ei ole pakkoa puhua, niin sitten se niinku lähteekin avautuu. Et se on myös semmoinen, mitä tosi usein olen huomannut, että se, ettei ole pakko puhua, vapauttaa sen, että sitten haluaakin myös sanallisesti avata kokemuksia myös sen tapahtumien ympärillä, että miten on kohdattu sen jälkeen muiden ihmisten taholta ja näin. Tämä oli nyt ehkä laaja kausi ja meni vähän ohikin, mutta toi on kiinnostavaa, että miten on niinku, mikä on ollut myös se oma matka, miten on terapeuttina niinku oppinut näiden ihmisten kanssa työskentelemään. Ja tämä on mun mielestä nyt myös kiinnostavaa kuulla, Lena, sun kokemuksesta, koska sulla on tietyllä lailla, niin kuin mä ajattelisin, niin kuin suomalaisessa ympäristössä niin kuin itse asiassa tosi erityinen kohderyhmä, kun nämä ovat Suomeen muualta tulleita ihmisiä, ja siinä on niin kuin montakin sellaista erilaisuutta tuovaa kohtaa verrattuna siihen, jos sä nyt sitten ihan umpisuomalaisten kanssa työskentelisit. Niin haluaisitko sä sitä nyt vähän avata, että miten sä oot oppinut nimenomaan tämän sun kohderyhmän kanssa? Joo, no mun tapaamiset on yleensä yksilötapaamisia ensinnäkin, ja sitten alussa tosi usein hirveän akuutteja. Et sitten saattaa olla, että ihminen on sitten pelännyt tai ei ole pystynyt hakeutumaan minkään avun piiriin, ja sitten jo tilanne saattaa olla tosi epätoivoinen. Ja usein se on just niin kuin hyvin semmoinen akuutti se tilanne, että ihminen saattaa olla niin heikossa kunnossa, että hän ei edes jaksa ehkä istua. Ja sitten ehkä ei pysty puhumaan, että jos me ei olla sovittu etukäteen sitä tapaamista, vaan joku vaan esimerkiksi tuo henkilön meidän toimistolle, niin meillä ei välttämättä edes ole yhteistä kieltä. Ja sitten riippuu vähän mikä kieli se on, niin miten nopeasti me sitten saadaan
tulkkausta ja niin poispäin, niin se voi olla semmoinen niin kuin hyvin semmoinen akuutti ja herkkä se tilanne, se alkutapaaminen, mistä se lähtee. Ja yleensä aika pitkällekin sitten, jos ihminen pystyy sitoutumaan ja tulemaan tai jatkamaan sitten kontaktia. Mikä sun kokemus on tuosta, että sit kun siinä on toi akuutin ja herkän niin kuin yhdistelmä ja sitten vielä se, että se kielikin saattaa kommunikoitua sieltä niin kuin tulkin kautta, niin mitä sä oot oppinut näistä sun työtilanteiden kautta jotenkin tästä, että mikä rooli siinä on sillä omalla kehollisella olemisella tai joillain niillä asettumisilla, mitä omalla kehollaan tekee? Onko sun mahdollista sitä vähän sanottaa, että mitä siinä tapahtuu? No se on varmaan se kaikista tärkein asia, mitä siinä tapahtuu, jos me ei ymmärretä kielellisesti toisiamme. Ja niin kun, ehkä se, että joka kerta kun itse tulee siihen tilanteeseen, niin ei tiedä mitä tapahtuu, mutta semmoinen rauhallinen ei-tietämisen tila, mutta kuitenkin semmoinen, että saa jotenkin viestittyä sitä, että mä kuitenkin tiedän mitä mä teen. Ja jotenkin, että mä näen sun hädän. Mutta sitten se herkkyys siinä, että miten esimerkiksi säätelee sitä etäisyyttä ihmiseen, joka on niin kun, jotenkin todella hauraassa tilanteessa ja miten häntä lähtee auttamaan silleen varovasti, mutta kuitenkin semmoisella signaaleilla tai otteilla, että tietää mitä tekee ja tietää ehkä, jos ei tiedä mikä on hyväksi juuri silloin sille toiselle ihmiselle, niin ainakin sit voi tietää, että mikä yleensä on saattanut auttaa ihmisiä ja vähän kokeilla. Niin onko se niin, että sä oot nyt siellä työtilassa nyt tässä? No mun piti olla, mutta nyt mä en ole. Niin mä olisin mielellään niin kun voinut näyttääkin, mutta meidän toimistolla, niin siis mulla on oma huone, mikä on pyritty tekemään silleen aika kotoisaksi ja niin kun tarkoituksellakin silleen, että se ei näytä niin kuin viranomaistoimistolta ja on paljon erilaisia vaihtoehtoja asettua siihen huoneeseen, että minulla on tuoleja, siellä on sohva ja siellä on iso pehmeä matto ja aika usein ihmiset ehkä haluakin asettua vain lattialle tai johonkin. Mutta ihmiset osaa myös käyttää niitä mahdollisuuksia, mitä se tila antaa. No se vähän riippuu. Et joskus tietysti, jos me pystytään neuvottelemaan sitä asiasta, niin sitten voidaan vähän kokeillakin. Ja jotenkin viestiä myös sitä, että se on okei esimerkiksi asettua lattialle, jos se tuntuu turvallisemmalta. Niin kuin sä ajattelet jo lähtökohtaisesti että ihminen saa itse valita, mihin kohtaan hän asettuu ja millä tavalla hän asettuu, niin on jo niin kuin väkivaltaa kokeneelle ihmiselle niin kuin se on merkittävästi erilainen viesti kuin se, mitä hän on niissä väkivallan tilanteissa joutunut kokemaan. Kyllä näin, että sillä on mahdollisuus, mutta sitä myös sitten myöhemmin harjoitellaan. Jep, joo. Ihan konkreettisesti niin sen niin kuin turvan etsiminen esimerkiksi siitä tilasta. Jep, joo. Meillä tietysti nyt tässä live-tilanteessa on mukana paljon tanssiliiketerapeutteja ja monilla on siis luonnollisesti ihan hyvä ymmärrys siitä, minkälaisissa tiloissa tanssiliiketerapeutit työskentelevät, mutta tuli nyt tässä mieleen, että sä taidat Kaisa olla nyt ihan sun omalla työskentelystudiolla, niin haluaisitko sä hiukan näyttää, että millaiseen huoneeseen sun ryhmäläiset, kun he tulevat tätä lähisuhdeväkivaltaa kokeneiden ryhmää tutkailemaan ja siellä työskentelemään, niin millaiseen paikkaan he sitten silloin tulee? Joo. Täältä aulaan siirryin. Aulassa voi sitten istuskella ja saapua tähän ja laittaa takkeja ja kenkiä ja muuta. Ja sitten täällä salissa mulla oli just yksi yksityisryhmä, niin heidän matot on tuolla vielä.
niin tämän näköinen paikka. Usein sitten tosiaan olen asetellut tämän niin, että ollaan ympyrämuodostelmassa ja siellä on tyynyt ja vilttejä ja vähän niin, että jokainen saa rakentaa itselleen sellaisen mukavan paikan siihen. Et ihan tällainen, nyt täällä on tällä hetkellä suklaata ja teetä ja vettä, niin sellaista myös sitten välillä tarjolla. Tällainen paikka tämä on ihana, kun tämä on mä olin aiemmin sellaisessa tilassa, jossa oli niin kuin isot ikkunat, missä oli sellainen maitolasi päällä, mutta siitä niin kuin huomasi, kun ihmiset kulki vaikka ohi. Ja silloin mä mietin, että vaikuttaako se siihen ryhmään jotenkin, että tämä on kiva, kun tämä on täällä vähän korkeammalla ja täällä on tällaiset tuntemalliset näkymät ja tämä on niin kuin, silleen tuntuu turvalliselta paikalta olla. Sitten aulasta mennään vielä WC-tiloihin ja siinä on semmoinen toinen aula. Tämä on ihan Porin keskustassa tämä paikka. Ja, joo. Kiitos kun näytit tämän. Mä ajattelin, että meidän ei-tanssiterapeuttiyleisölle tämäkin voi olla niin kuin hyvää sellaista tietoa, että minkälaisissa ympäristöissä sitten tätä työskentelyä tehdään. Mutta minua vielä kiinnostaa jotenkin näihin ympäristöihin ja tiloihin liittyen, että kun Asta esimerkiksi sä menet tekemään sitä niin kuin työskentelyä siellä niin kuin vankilaympäristössä, niin mä huomaan, että musta tuntuu tärkeää kysyä toisinpäin, että miten sä sitten terapeuttina teet sen ympäristön itsellesi, kun sä menet sinne sun ryhmään tulevien ihmisten ympäristöön, niin miten sä teet sitä itsellesi niin kuin jotenkin, en mä tiedä, kotoisaksi tai semmoiseksi, että okei, mä voin toimia tässä ympäristössä. Teetkö sä jotain niin kuin sitä varten? Joo, ja siellähän on sitten aika rajoitettua se, mitä niin kuin voi tehdä. Ja varsinkin naisvankiloissa olosuhteet on... No, mä en ole siellä Hämeenlinnan uudessa vankilassa, en ole käynyt. Mä oon käynyt siellä suljetulla silloin, kun se oli se vanha rakennus vielä, joka sitten suljettiinkin. Ja olen siellä pitänyt sekä sellaisessa liikuntasalissa, jossa oli vähän vertakin seinällä, mikä nyt oli aika raflaavaa. Ja sitten toisaalta jossain pikku vankilapihassa, missä ei ollut yhtään mitään vihreää, että pelkästään sellaista soraa. Ja sitten ehkä eniten työskentelin Vanajalla, joka on avovankila, ja siellä 2 vai 3 eri tilassa, koska sitten se on ollut myös hyvin kaoottista aina, että mihin sut sitten ohjataankin. Eli se tila ei pysy samana. Niin sitten oikeastaan se ihan ykkösjuttu on se musiikki. Ja sitten toinen tällainen aistimusasia, että hyvin usein saatoin lakasta itse sen lattian, koska siellä oli paljon jotain likaa. Niin sitten jos siellä on vaikka hämääkin seittejä tai jotakin, kerran oli joku vanha ruisku, mikä on heti vähän ongelmallinen asia, niin siivoo ne pois. Koska jotenkin mä ajattelen, että mun tehtävä on tarjota niille tulijoille sellainen pieni niin kuin suojakupla siitä heidän todellisuudesta. Ja se musiikki on siinä aivan ensiarvoinen. Ja sen jälkeen se sun läsnäolo, että sä, et, niin kuin, sä ohitat noi tommoset asiat ja keskityt vaan siihen omaan kuplaan, niin se, että musiikki on hirveän tärkeä. Aivan. Joo. No meidän keskustelussa niin seuraavana kysymyksenä itse asiassa on toi musiikki ja tämä tilan asia ehkä vähän johdatteleekin meitä tähän, että miten sitä turvallisuutta tuetaan. Ja se on totta, että se tila ja se mahdollisuus valita sitä, miten asettuu siihen tilaan, ja se terapeutin intentio luoda sitä turvallista tilaa, niin mehän ollaan itse asiassa jo tähän niin kuin aika paljon niin kuin vastattukin, mutta haluatko vielä jotakin niin kuin täydentää tuohon, että onko vielä jotain, mitä tuntuisi tärkeältä sanoa ääneen liittyen tähän, että mitenkä me tuetaan sitä turvallisuutta niissä kohtaamistilanteissa? Sana on vapaa. Mä mietin, että yksi sellainen asia, mikä tuli mieleen just tuosta, että mikä on varmaan aika iso ero näissä meidän nyt, kun meillä on paljon samankaltaisuutta, niin yksi ero on sitten, että vankihan saattaa olla aika sellainen aggressiivisen defensiivinen, että hän tulee tilaan niin kuin hallitsemaan sitä ja saattaa yrittää hallita sitä muiden osallistujien kautta, niin se yksi iso turvatekijä on heti ottaa se haltuun jokainen
tuli ja sillä tavalla, että minä määrään täällä, mutta se ei ole sulle vaaraksi. Eli tietyt pelisäännöt pitää aika montakin kertaa sanoa, että me ei sitten ei kosketa toista eikä katsota eikä puhuta niin kuin siellä supista. Niin tämmöisiä asioita. Kyllä. Ja ne työskentely, jotenkin sellaiset perussäännöt, mitä niin kuin varmaan kaikkiinkin tanssiliiketerapian ryhmätilanteisiin niin kuin tuodaan, mutta ne on myös tässä kohderyhmässä niin kuin todellakin tärkeät. Joo, kyllä. Joo. Niin. Sano vaan, Kaisa. Jos mä sanon tässä, niin yksi, tai just, että tosiaan sanottaa sitä ryhmän rakennetta ja usein sanotaan senkin, että kuinka monessa ryhmäkertaa on menossa, että jotenkin hahmotetaan kokonaisuutta ja sitä kertaa ja pysähdytään siihen, missä ollaan. Ja sitten kun puhuin tuosta vapaudesta sanoittaa ja puhua, niin tanssiliiketerapeuteille tämä on tietenkin varmasti just tosi tuttua, mutta et se myös sen niin kuin kunnioittaminen ja sanottaminen ja vahvistaminen, että jokaisen harjoitteen saa tehdä just omalla tavalla. Ja se yksi, mikä minulle tuli mieleen niin kuin nimenomaan tästä kohderyhmästä, mitä mä pidän niin kuin ohjaajana ja terapeuttina jollain tasolla luottamuksen osoituksena, on se, kun asiakas tekee harjoitteita silmät kiinni, että se silmien auki tai kiinni pitäminen on myös sellainen niin kuin mun havainto siitä, mikä usein tapahtuu. Nämä on esimerkiksi ollut 8 kerran ryhmiä pääasiassa, mitä mä oon ohjannut, niin jotenkin, että se katse ja katseen pehmeys tai silmien sulkeminen, niin se on myös yksi sellainen niin kuin merkki jotenkin siitä. Ja sen sanottaminen ääneen myöskin, että saa pitää auki tai kiinni, niin se on myös sellainen turva-asia. Ihan tällainen yksittäinen, mikä tuli kans niin kuin ja sehän on hirveän perustavanlaatuinen. Siis jos me mietitään, niin kuin, mitä silmille ja katseelle tapahtuu uhkatilanteessa tai väkivaltatilanteessa, jos olet sellaisessa hetkessä, niin katse ei yleensä sellaisessa tilanteessa pysty olemaan niin kuin rauhallinen tai lempeä. Ja sulla ei ole niin kuin sitä vapautta valita, että pidät sä silmät auki tai kiinni. Et se on myös niin kuin ihan perustavanlaatuinen viesti sinne hermostoon sille ihmiselle, että tässä paikassa, tässä ja nyt sä voit tätä valita rauhassa. Mun tekee tässä kohtaa vielä mieli sanoa siitä, mitä sä sanoit, Kaisa, siinä meidän jossakin vähän aiemmin tässä keskustelussa, että sä oot nähnyt hyväksi sen, että sä toistat niin kuin, tavallaan niin kuin samoja rakenteita, vähän niin kuin joka tapaamiskerralla, kun se ryhmä työskentelee. Ja musta siinäkin sä sanoit niin oleellisen asia, mikä linkittyy siihen, mitä Asta sanoit siitä, että kun väkivaltaa kokeneet usein ovat olleet kaoottisissa ympäristöissä, niin tavallaan se, että tämä terapiatyöskentelyssä tai ryhmän etenemisessä oleva tietty sellainen struktuuri on myös niin kuin tavallaan niin kuin vasta-aine sille kaoottisuudelle, että ihmiset voi alkaa asettua, että okei, mä tiedän, mitä tässä tapahtuu. Ja siinä alkaa niin kuin rakentua sellainen tila, missä voi niin kuin itteensä alkaa aistia ja jotenkin tulla yhteyteen sen kanssa, mitä tässä on. Joo, tekee mieli vielä jatkaa tuohon, että just se, että sitten kun meillä on ne turvalliset rakenteet ja ihminen huomaa niin kuin, tai osaa yhdistää sen turvan siihen meidän ryhmään ja siellä olemiseen, ja se, miten niin kuin kehollisuudesta puhutaan, niin miten niin kuin hermosto rauhoittuu ja alkaa niin kuin, että okei, mä voin hellittää täällä, ja miten se näkyy sit liikkeessä ja liikelaatujen laajenemisessa ja kaikessa niin kuin olemisessa siellä tilassa, niin se on aina niin kuin hienovaraista ja ihanaa ja upeata, kun se lähtee sieltä myös kehon kautta niin kuin aukeamaan se ihan niin kuin, että mä oikeasti fyysisesti niin kuin minäkin näen, miten se olemus ja liike niin kuin siellä muuttuu. Ja sitten toisaalta tekee mieli sanoa myös se, että tähän liikeasiaan liittyen, että joskus voi olla, tai jotenkin, että terapeuttina päästään irti niin kuin kaikesta yrittämisestä tai sellaisesta puskemisesta ja vaan antaa sitä tilaa, että joskus, jos musta fyysisesti näyttää siltä, että ihminen ei liiku tai muuta, niin hän saattaakin sanottaa sen jälkeen, että vau, minkä tanssin hän teki. Ja että jotenkin niin kuin kaikki se vapaus
luo sitä turvaa. Mutta just toi, niin kuin mitä Astakin sanotti siitä, että meillä on selkeät rajat, selkeä struktuuri, niin sit siellä, ja turva, niin sit siellä syntyy se vapaus. Mä koen olevani turvassa. Justiin. Joo. Mites Lena sun havainto, kun vielä kun sä toimit niin kuin tavallaan myös muista kulttuureista tulevien ihmisten kanssa, niin onko siinä sitten jotain vielä erityisesti jotenkin tähän turvan luomiseen liittyen? Kyllä varmasti on, ja sitten yleensä niin kuin käsityksiin niin kuin syistä ja seurauksista esimerkiksi, niin on kyllä tosi paljon. Ja vielä jos mä palaan noihin vielä, mistä me aikaisemmin puhuttiin, niin tilasta, niin pyritään myös meillä, niin kuin, että kun ihminen, tai siis joka kerta ollaan samassa tilassa ja se tila on samalla lailla sisustettu ja siellä on samat ihmiset ja ihminen tietää, sit meillä välttämättä ei aina tiedä minne hän on tullut, niin sen selvittäminen myös, että mikä paikka se on. Niin, että se ihminen itse, joka sinne on tullut, niin ei ole ihan perillä, että mikä tämä paikka on. Kyllä. Joo. Ja tietysti äärimmäisissä tilanteissa voi olla, että ihminen ei edes itse tiedä, missä kaupungissa tai maassa on. Sitten jos puhutaan esimerkiksi ihmiskaupasta. Onko se myös sitten semmoinen itse asiassa niin kuin turvallisuuden rakentamisen peruspalikka, että ihminen saa tiedon, että tämä paikka on tämä ja ollaan tässä Helsingissä? Kyllä, ja ketä siellä huoneessa on, ja tätä joutuu toistamaan. Usein ihmiset saattaa olla tosi peloissaan ja saattaa olla paljon takaumia tai harhoja, niin sitten kuitenkin se, että se informaatiota ei tule liikaa, mutta miten me saadaan, ja tässä taas on nämä kaikki keholliset menetelmät niin hienoja myös, ettei vaan tule helposti semmoista niin kuin tunnin informaatiopakettia. Aivan. Ja tietysti vielä, mitä ehkä haluan sanoa myös, se liittyy nyt kaikkeen kohtaamiseen ja tähän turvaan, mutta on myös se, että meillä kysytään, että koska ihminen on viimeksi syönyt tai nukkunut ja missä, niin meillä voi myös nukkua. Meillä on ihan oma lepohuone ja sitten meillä on ruokaa. Että sitten jos ei ole nukkunut muutamaa vuorokauteen eikä ole syönyt, niin sitten ei oikeastaan muustakaan tule mitään. Aivan. Ja tämä on varmaan niin kuin hyvinkin tärkeää ymmärtää jotenkin pitää mielessään, vaikka turva tulee niin kuin myös ihan hyvin tällaisista perustavanlaatuisista fysiologisista asioista. Tarvii saada riittävästi vettä, ravintoa, levon mahdollisuutta, joku turva, paikka myös, missä ei palellu ja jäädy. Että ihan nämä tällaisetkin asiat niin kuin tosi olennaisia. Sen lisäksi, että voisi kokea semmoinen... Niin vielä mielestäni sanoisin, että sen lisäksi, että voisi vielä kokea sen, että omaa kinesfääriä tai oman kehon tilaa myös kunnioitetaan, että myöskään siihen ei tunkeuduta. Mutta sanopa Asta, sulla oli joku ajatus tähän vielä. No, huomasin semmoisen asian, mitä ei silloin suunnitelmassa puhuttukaan, että taitaa meidän nämä kohderyhmät myös olla kaikki semmoisia, joilla on näitä univaikeuksia. Ja sitten toki vankilassa saattaa olla päihdetausta, eli myös se kognitiivinen kyky on alentunut, vaikka ihminen näyttäisi välttämättä siltä, niin mä ajattelin, että näissä kohtaamisissa pitää olla äärimmäisen hidas sillä tavalla kertomaan ja uudelleen ohjeita, niin kuin antaa niitä ohjeita uudelleen ja uudelleen, koska jos ihminen ei ole nukkunut, niin kuin usein on, niin heillä niin se järki seisoo. Ja sitten se, että ei tarvitse sitä hävetä, niin sitä mä ajattelen, että se on iso turvatekijä. Nimenomaan tämä myös, että niinku realistisesti ymmärtää, että mistä se niinku vaikka se kognition toimimisen tahmeus johtuu, että ihminen saa myös itsekin tietoa, että jos et sä ole nukkunut muutamaan vuorokauteen, niin, tai jos sä oot kuukausimääriä ollut uniongelmainen, niin se vaikuttaa ajatteluun, että se ei ole mikään niinku sellainen henkilökohtainen ikään kuin vika, vaan se nyt on tästä, unella on paljon vaikutuksia meihin. Joo, mutta tässä vähän jo lähestyttiin sitten tätä meidän seuraavaa kysymystä, joka jotenkin tähän keholliseen kokemukseen. Ja tämähän on tanssiliiketerapian näkökulmasta nyt ihan todella olennainen teema.
että mitenkä väkivaltakokemukset heijastuvat kehossa. Ja tätä me mietittiin ja mietimme, mä luulen, niin kuin meidän työssä aina jotenkin kahta lailla, että miten kokemus heijastuu, elämän kokemukset heijastuu siinä meidän asiakkaan kehossa, mutta myös miten se asiakkaan kokemus ja hänen maailmansa heijastuu terapeutin kehossa. Ja nyt kun me ollaan sitten tässä väkivaltaa kokeneiden ihmisten maailmassa ja maisemassa, niin voitaisiko vähän tätä yrittää sanottaa, että miten väkivaltakokemukset heijastuvat kehossa, niin asiakkaassa kuin sitten hänen kanssaan työskentelevän terapeutin niin kuin semmoisessa kokemuksellisessa kehossa. Mitä tästä on mahdollista sanoa? Tämä on iso kysymys, sitä voidaan vähän mietiskellä, mutta kuka voisi aloittaa? Astalla oli jo tämmöinen avaava hymy, että onko... Asta voi aina aloittaa. Mä vaan yritän olla, että mä puhun kenenkään päälle, niin hengittää aina sisään ensin. Joo, siis mä ajattelen, että yksi sellainen kiinnostava, varmaan vähän niin kuin transferenssi-ilmiökin on se semmoinen, vähän niin kuin sellainen, kun se ihminen saattaa olla vähän niin kuin kokemuksistaankin johtuen lopulta aika toiveikaskin, mutta silti valmis pettymään ja ottamaan ikään kuin turpaansa ihan niin kuin symbolisesti ja metaforisesti, niin on törmännyt esimerkiksi, kun on saanut hankkeessa pitää näille vankilasta vapautuneille tanssiliiketerapiaryhmää, että sulla on joku aivan fantastisen euforinen, ihana kerta ja kaikki on oikein mukana ja liikkuu ja tanssii ja se on niin kuin ihanaa ja onnellista ja sä oot itsekin täynnä sitä toivoa, ja seuraavalla kerralla kukaan ei tulekaan paikalle. Ja tämmöinen niin kuin vaihtelun sietäminen on mulla ainakin ollut hyvin sellainen vireystilakysymys. Joo. Joo, ja kyllä, että kun vankilaan joutuneet ihmiset ovat luultavasti tuntu tosi tärkeältä, minkä sanoit, että on kokenut niin kuin massiivisia pettymyksiä. On voinut olla, että näyttää, että nyt on hyvä flow, nyt elämä kulkee tästä ja sitten niin kuin menee ihan niin kuin kaikki menee niin kuin palasiksi. Niin, että miten se myöskin siihen terapiaryhmän työskentelyyn niin kuin tämä maisema niin kuin ilmaantuu. Ja miten sen kanssa sitten toimitaan. Että sitten kuitenkin otetaan seuraava askel eteenpäin. Kyllä. Joo, mitä muita havaintoja meidän paneelista löytyy niin kuin tähän, että väkivaltaa kokeneiden jotenkin se keholliset kokemukset, miten se väkivallan kokemus niin kuin näkyy siinä ja tuntuu, on aistittavissa siinä kehollisessa olemuksessa ja liikkeessä ja työskentelyssä. No siis tämä on hyvin, hyvin suuri kysymys ja jotenkin mulla niinku tuntuu tärkeältä on olla sen äärellä, että ei niinku tavallaan myöskään, vähän niin kuin sanoin tuosta liike-esimerkistä, että voi fyysisesti näyttää, että liikettä ei suuresti tule ulospäin, mutta sitten asiakas voi kokea, että on tehnyt jotain valtavaa, niin tavallaan just se, että tässäkin niinku, että ei voi ikin tietää sitä, miten asiakas kokee jonkun harjoitteen tai niinku, että myös mä mietin tuota Astan esimerkkiä, että joskus voi olla, kun on elänyt vaikka sellaisessa tilanteessa pitkään, missä ei ole ikään kuin vastaanottanut hyvää itselleen, niin vähän niin kuin täällä alkoi ambulanssi menee vierestä, toivottavasti ei kauheasti. Joo, että miten niinku, et se voi olla myös tosi haastavaa sen hyvän salliminen itselle, että tavallaan mietin Astan niinku tematiikkaa siinä, että jos ei saavukaan seuraavalla kerralla paikalle, että onko siinä voinut tapahtua jotakin, että on saanut niin, että se on niinku semmoinen hyvän vastaanottamisen haastavuus voi myös olla tosi iso. Ja sitten se, mitä mä ajattelen, että yksi iso teema myös, mitä kehollisestikin usein näissä mun ryhmissä tutkitaan, on ne omat kehon rajat ja sitten ne ympäröivät rajat. Ja se voi olla tosi voimakasta ja suurta, kun sitä lähdetään kehollisesti tutkimaan. Niin jotenkin, mutta sellainen tietty niin kuin rajattomuus ikään kuin voi olla sitten yksi sellainen, koska niitä rajoja on rikottu, niin sit sitä lähdetään niin kuin rakentamaan uudelleen sitä asiaa ja sitten se, miten niin kuin itsessäni
terapeuttina tiedostan omat rajani ja just tämä struktuuri ja turva vahvistaa niitä, että mä niin kuin olen esimerkkinä turvallisista rajoista myöskin, että huolehdin kellosta, huolehdin niin kuin jotenkin, tämä lähtee taas poukkoilemaan, mutta oli niin suuri kysymys, mutta jotenkin just se, että ehkä sellainen, niin kuin, että miten sitä voimaa ikään kuin saa takaisin itseensä sen jälkeen, kun on rajoja rikottu, ja miten sitä voi niin kuin, tutkia kehollisesti, niin se on sellainen, mitä nyt voisi ajatella ihan sellaisena fyysisenä ilmiönä, että miten niin kuin, palautuu, tulee tuntemus keskilinjasta ja sellaisesta omasta voimasta ikään kuin, niin se on sellainen ilmiö, mitä niin kuin, olen saanut havainnoida ja ihastella. Kyllä, nämä traumatisoituneiden ihmisten kanssa työskentelyn perusteemat noin niin kuin kehollisesti, että paino, voima, siis kehossa se paino, joka on myös voimaa, maadotus, keskilinja, hengitys. Että nämä on niin kuin tosi tärkeitä teemoja. Tuossa kun mä kuuntelin, Kaisa, miten sä sanotit, niin myös tämä ajatus ja jotenkin mielessä pitäminen koskien sitä, että jokainen väkivaltaa kokenut ihminenkin on yksilö. Että tavallaan mikä on se hänen henkilökohtainen niin kuin, kokemuksensa siitä väkivallasta, mutta myös se, että minkälaiset resurssit ja mahdollisuudet hänellä on toipua siitä. Ja jotenkin, niin kuin, mitä se tarkoittaa hänen keholliseen työskentelyyn. Että meidän ei myöskään niin kuin, ole viisasta jotenkin yleistä, että kaikkien kanssa on sitten aina vaan niin kuin nämä, vaan me kohdataan kyllä nyt ihan uniikkeja ihmisiä näissä kuvioissa. Joo, just tämä, että se on jotenkin niin hienovaraista ja jokainen on yksilö, että sen takia en myöskään halua yleistää, että jokaisella on tällainen prosessi, koska se voi olla, että ihminen on vaiheessa, että ihan vaan niin kuin, hän oikeasti niin kuin kaipaa, että hermosto rauhoittuu ja olo tasaantuu ja näin, ja sitten toisilla taas saattaa olla jotakin tosi niin kuin erilaista, että siellä saattaa olla vaikka yksi, mikä mun tekee mieli kanssa sanoa siitä, että just useasti, mitä niin kuin kehollisuuteen liittyy, niin mulla on usein tullut ryhmiin ihmisiä, jotka on käynyt vaikka 3 vuoden psykoterapian, mutta heillä on sellainen olo, että ihan kuin joku pala puuttuisi siitä heidän käsittelemisen prosessista. Ja sitten kun me otetaan se keho siihen, ja nämä ryhmät on oikeasti 8 tapaamisen ryhmiä, ja se on voinut tuoda niin kuin ihan valtavan ulottuvuuden. Niin jotenkin ihan vaan mitä yleisesti haluaisin, että ihmiset ymmärtäisivät kehollisuudesta, niin se on ehkä just sitä, että me on kehossa kaikki, ja että tämä on tosi niin kuin vaikuttavaa. Meillä on vielä ihan muutama minuutti aikaa nyt tähän paneeliaikatauluun, niin mä vielä haluaisin kysyä Lena sulta, että haluaisitko vielä jotakin sanoa tästä? Miten nämä asiat elää kehossa? Oletko vielä jonkun mietteen jakaa meille? No ehkä yksi semmoinen ihan konkreettinen esimerkki, minkä mä huomaan, että tosi monilla mun asiakkailla liittyy niin kuin tähän vireystilan säätelyyn, ja se tuntuu, että se on joko niin kuin täysin päällä, että on tosi ylivirittynyt, tai sitten siis ihan konkreettisesti nukahtaa ehkä useammankin kerran sen tapaamisen aikana. Ja sitten ei löydy mitään siitä välistä. Ja se tietysti on hyvä vaan todeta ja hyväksyä tietysti se, mutta se kyllä varmasti haastaa kohtaajaakin monella tavalla. Että tavallaan niin kuin, että monet yhteydet on katki. Että varmasti se asiakkaan oma yhteys kehoon ja ympäristöön usein tuntuu, että se on niin kuin täysin kadoksissa, ja miten sitten kohtaajana siinä navigoi. Joo, ja tämä, minkä nyt tässä sanot, niin laittaa myös niin kuin liikkeelle sen ajatuksen, että väkivalta on sen takia niin vakava asia, että se niin kuin hajottaa sitä väkivallan kohteeksi joutuvan toimijuutta. Että jos esimerkiksi sä oot vaan joko ylivireydessä tai vaan niin kuin nukahtelet, niin tässä on todella vaikea toteuttaa niin kuin toimijuutta sen ympäristön kanssa ja saada niin kuin asioita hoidettua ja toteutettua. Että kun kehollisesta näkökulmasta näitä asioita myös niin kuin tarkastelee, niin tämä jotenkin tulee vielä selkeämmin ymmärrettäväksi.
Mm. Mm. Ja sitten se turvallisuus taas niin kuin tulee sit siitä, että me voidaan palauttaa paitsi se kokemus, että omassa kehossaan voisi olla turvassa, tai että siitä tilassa voisi olla turvassa, niin se on myös sitä, että se toimijuus voi tapahtua niin kuin myös jollain lailla turvassa, tai ainakin riittävästi turvassa, turvallisuudessa. Että tässä se meidän työmaa sitten on, silloin kun me työskennellään väkivaltaa kokeneiden ihmisten kanssa. Meidän tunti pyrähti tässä näin, hämmentävän nopeasti se meni, ja näen, että chattiin ei ole nyt tupsahtanut yhtään kysymystä, mikä tietysti tässä kohtaa ehkä on ok, koska meidänkin aika on käytetty, mutta omasta puolestani nyt kiitän sydämellisesti meidän panelisteja. Oli upeaa, että halusitte ja saatoitte tulla tähän mukaan. Ja todella paljon kiitoksia myös meidän live-yleisölle. Meillä näkyy tuossa osallistujalistassa 30 ihmistä olevan tässä maksimissaan, eli meitä oli kiva pieni porukka tässä, tai ehkä en tiedä, onko se nyt niin pieni. Meitä oli hyvä porukka kuuntelemassa tätä keskustelua ja saimme syvennettyä tähän tärkeäseen aiheeseen. Oikein paljon kiitoksia ja jatketaan viisaasti toimimista ihmisten kehojen kanssa. Kiitos paljon mukana olijoille. Kiitos, kun saimme olla. Kiitos. Kiitos. Kuulemiin toivottavasti. Milloin tulisi tallenne tästä?